No, aiotko mennä jonnekin vai? Joo, mä pistäydyn Lissun luona kahvilla, mutta en mä viivy kuin tunnin verran. Ah, no hyvä. Saaks sitten ruokkaa? Saa. Mut kuule, täytyykö sun välttämättä soittaa kenellekään sinä aikana? No eipä välttämättä, eipä välttämättä. No se on hyvä. Siis mitä sä nyt oikein puuhailet siinä? Mulle tulee yksi tärkeä puhelu Tukholmasta puolen tunnin kuluttua. Siis miten se puhelu voi tulla, jos sä revit töpsili irti seinästä ja tunget sen puhelimen sinne kassiin? No Lissulla on pistorasia. No Lissulla voi siirrottaa oman puhelimensa siksi aikaa. Minä työnnän meidän puhelimen sen pistorasia. Siis mitä sitten? Mitä sitten? Sitten kun se puhelu tulee, minä vastaan siihen. Sitä sitten. No eikö se puhelu tule nimenomaan meidän puhelimeen eikä Lissun puhelimeen? Aivan. Hyvä kun tajusit. Juuri siksi minä työnnän meidän puhelimen töpselin Lissun pistorasiaan, että se puhelu tulee meidän puhelimeen. Hei hei.